Huomenta vaan taas. Se on 3. retkipäivä valmis alkamaan. Mä lähden tänään liikkeelle tästä ihan Hossan luontokeskuksen parkkipaikalta ja on tällä hetkellä tässä ihan vieressä Huosilammen tämmöisellä varsin komealla hirsistä rakennetulla esteettömällä tulipaikalla. Tää on melkoisen näyttävä. Tässä on muutama tämmönen vähän niin kuin erillinen huone ja voi olla tässä ulkona tai sitten voi olla tuossa katoksen alla. Että aika vaikuttava rakennelma ja tosiaan pääsee pyörätuolillakin tulemaan ja tuossa kokkailemaan, että ihan fiksusti toteutettu. Niin kuin kuvasta näkyy, niin sää on vaihtunut eilisen jälkeen aika totaalisesti, eli lämpötila tippunut yli 10 astetta ja täällä on tämmöinen harmaa, toki vielä onneksi poutainen ainakin, mutta joka tapauksessa harmaa ja viileä keli ja täytyy tosiaan laittaa aika selvästikin lisää vaatetta päälle. Yksi syy, minkä takia mä valitsin sit loppujen lopuksi tälle päivälle tämän lähdön tästä luontokeskukselta, niin on se, että vaikka mä toissapäivänä totesin, että flunssa varmaan jää tänne poluille, niin ei se kyllä valitettavasti ainakaan vielä ole jäänyt, että itse asiassa se on vähän jopa äitynyt ja eilen illalla varsinkin, niin oli aika semmoinen jotenkin voipunut olo sen päivän keikan jälkeen. Todennäköisesti flunssa ei kauheasti loppupeleissä tykännyt siitä kastumisesta sen ukkoskuuron alla, vaikka silloin nyt ei varsinaisesti tuntunut, että olisi erityisesti paleltanut, mutta varmaan kuitenkin vähän näin teki. Ääni on painunut ja meinaa vähän yskittää ja nenä on entistä pahemmin tukossa, mutta tämä reittivalinta Harjujen Huikonen vai mitähän nämä nyt oli nämä reitit vai oliko se joku Huosiuksen Huikonen, no mä yritän kaivella ne tuohon, mutta se on joka tapauksessa ikään kuin 2 erillistä pätkää ja mä voin sen katkaista keskeltä, jos tuntuu, ettei jaksa kulkea. Mutta joka tapauksessa niin vauhti on normaaliakin vielä hitaampi, että otetaan nyt ihan rauhallisesti ja toivotaan, että vettä ei tuolta suuremmin heittää, sitten pysyisi tänään kuivana. Jos rupeat satamaan, niin täytyy kyllä laittaa nuo kuorivaatteet sitten päälle ja mennä sitten tavallistakin hitaammin vielä, jottei sitten kastuisi hikoilemalla. Mutta ei tämä nyt muuten mitenkään hassumpi keli ole, ja kun laittoi pitkähiasta päälle, niin hyvin täällä tarkenee, että eiköhän tästä ihan hyvä retkipäivä taas tuu. Tällä hetkellä puotellaan menemään
Huosiusjärven eteläpuolella olevan harjun päällä. Täältä on molempiin suuntiin hienot näkymät, tai joku 25-30 metriä tuon vedenpinnan yläpuolella, niin aika lailla näyttävä, vähän niin kuin silloin ekana päivänä siellä Kokalmuksen kierroksella, niin hiukan samantyyppistä meininkiä. Paljon on komeata keloa, niin pystyssä kuin maapuinakin. Siinä on Huosivirta. Tää ylitetään tätä maantiesiltaa pitkin ja sitten taas jatketaan poluille. Tää rupesikin näyttää tosi hyvältä, kun tuo taivas rupesi repeämään ja nythän täällä paistaa jo aurinko. Tuolla alhaalla virtaa Hakokoski. Tuolla on myöskin tuolla kosken päässä niin taukopaikka, jossa ajattelin pitääkin tauon. Tämän päivän lounaaksi on tuommoista välimerellistä riisiä ja savumuikkuja. Tämmöistä ei olisi ikinä itse tullut mieleen kokeilla, mutta Asko tuolta Sammalaiset polut -kanavalta niin kävi hiljattain tuolla
Jaalassa Lahnavuorella retkellä ja kokkas siellä itselleen illalliseksi riisiä ja savumuikkua. Sano maistuvan ja vielä loppuun meni tokasemaan, että kannattaa kokeilla, jos uskallusta riittää. Tämä nimittäin oikeasti on kyllä erittäin hyvää. Koskaan en olisi kyllä ilman sitä vinkkiä niin tullut tämmöistä yhdistelmää kokeileeksi, se on pakko myöntää. Kannattaa siis kokeilla, jos uskallusta riittää. Uskalluksesta puheen ollen, niin tuolta taivaanrannasta alkaa taas nousta tuommoista siniharmaata pilveä aika uhkaavan näköisesti. Toivottavasti tästä ei nyt tule eilisen toisinto. Tai jos se nyt satamaan rupee, niin alkaisi nyt sitten nopeasti, kun mä oon tässä laavulla. Voin olla suojassa tässä. Tästä otetaankin heti kärkeen pikkasen luuloja pois. Tässä on aika jyrkkä nousu tänne toisen puolen harjulle. Mulla oli muistikuva jostain syystä, tai mielikuva, että tässä Torkon luikeassa olisi ihan laavukin, mutta ei tässä ole kuin tulipaikka. Mä en tiedä minkä takia tänne on levitelty näitä klapisäkkejä. Sinne tänne yksi oli heitetty tuonne järveen. Täytyy nostella ne takas tuonne vajaan. Tuossa kävellessäni pari kertaa se pienen sadekuuro heitti, mutta oli vielä niin hentoa, että ei jaksanut ruveta kaivelemaan mitään sadevarusteita ja sitten ne loppukin. Täällä edelleen on vähän tuommoista pilveä, välillä paremman ja välillä vähän pilvisemmän näköistä, mutta katsotaan nyt, jos se pitäisi vaikka nuo enimmät vedet tuolla ylhäällä tällä kertaa.
Tästä jos menee tuon virran yli siltaa pitkin ja sitten nousee tuonne mäelle, niin päätyy sinne polulle, mitä pitkin mä aamupäivällä menin. Sinne Hakokosken suuntaan. Eli tästä olisi voinut pistää periaatteessa poikki sen lenkin, jos olisi ollut tarvis. Tää virtakohan se nyt sitten on se Torkon luikkea. Eli se laskee tonne Huosiusjärveen. Tuolla on tommonen kapea niemi. Kartan mukaan sinnekin pitäisi mennä polku. Tykärän vilkaisemassa. Olisiko siellä jopa iltapäiväkahvin paikka? Eipä päässyt niemen nokkaan näillä vesillä. Se oli siitä matalimmasta ja kapeimmasta kohdasta se kannas veden vallassa, joten täytyy etsiä vähän tuolta edempää polulta niin joku sopiva paikka, missä voisi sumpet heittää. Aika vaihtelevaa tää sää kyllä on, että nyt taas paistaa aurinko, äsken oli pilvessä. Sitä vettä ei onneksi ole tullut kyllä, kun ne muutama pisara, että tosi hyvä retkeilysää loppupeleissä ollut. Olisiko tuolta Hiekkarantaniemestä löytyy hyvä paikka? Tässä se on. Nyt on suklaamus se samaa sarjaa kuin oli se omenapanaani hässäkkä silloin pari päivää sitten. Ainakin tää on ihan hyvinkin tämmöiseksi mussen omaseksi mennyt kyllä. No, tää on kyllä erittäin hyvä. Tässä on ihan tämmösiä niin kuin suklaahippuja tuolla. Näitä täytyy varmaan hommata lisääkin. Hyvä paikka löytyy. Tässä on taas tämmönen sisiliskonen. Tämmönen penkki. Se on just passeli korkeus meikäläiselle. Mä aina mielellään jonkun kiven tai tuommoisen kelon tai muun yritän löytää. Tai sitten tämmöisen jonkun muun tasanteen, niin on huomattavasti miellyttävämpi, ergonomisempi syödä.
Tämä Iikoski on kyllä todella hienon näköinen. Tästä se nyt lähtee toi polku menemään sitten tämän kosken vasenta puolta aika pitkän matkaa. Komeasti kuohuu. Toi Iikosken varsi olikin tosi hyvä finaali tähän tämän päivän retkelle. Oli hieno käpötellä sitä kuohuvan koskenvartta jonkun matkaa siinä vastavirtaa. Eipä tästä moitteensa ja tästä tämän päivän retkestä oikein saa. Hakokosken ja Huosiuksen lenkit yhdistettynä niin muodosti oikein toimivan kokonaisuuden kyllä. Se on iltasella taas sitten kämpillä kaivettava kartat esiin ja päätettävä vielä sitten huomisen päivän retkikohde. Toivottavasti kelit jatkuu näin suosiollisena, että nytkin tuolla kyllä takana alkoi taas tummaa pilveä nousta, mutta nythän sillä ei ole enää mitään merkitystä, kun tästä on ihan pieni pätkä ja mä oon takaisin tuolla autolla. Mutta jatketaan tätä reissaamista sitten taas huomisen päivän retken merkeissä. Huomenta. Se olisi sitten 4. ja viimeinen retkipäivä täällä Hossan kansallispuistossa niin valmis alkamaan. Kello on suurin piirtein 8 ja aika lailla saman verran on lämpötilakin, eli melko semmoinen viileä yö on ollut ja sen myötä on aamukin aika tämmöinen purevan vilponen. Vähän vielä tuolla usvalautatkin takana olevan kirkasvetisen lammen pinnalla tanssahtelee. No, tämä lampi on siis ihan kirjaimellisesti nimeltäänkin kirkasvetinen ja sellaiselta se todella myöskin näyttää, että osuva on nimi, niin kuin toki sopisi kyllä aika monellekin järvelle ja lammelle täällä Hossan suunnalla. Mutta saa nähdä, kyllä se vissiin pitäisi tässä päivän mittaan aueta toi taivas ja varmaan sitä myöten vähän lämmetäkin, mutta lähdetään menemään ja katsotaan tämän päivän reittiä sitten vähän tuolla matkan varrella niin tarkemmin. Suunnataan tänään tuonne Värikalliolle katsomaan sieltä löytyviä hienoja 3-4 tuhatta vuotta vanhoja kalliomaalauksia. Tuolta olisi löytynyt lähempäänkin parkkipaikka, mutta mä halusin vähän laajentaa tätä ja pidentää tätä mun reittiä, niin sen takia mä jätin jo sinne kirkasvetisen rantaparkkiin ton auton tänään. Ja ihan mukavahan tässä on ollutkin heti alkumatkasta, niin kuin nytkin tässä vieressä, niin on yksi tämmöinen hieno erämainen pieni lampi ja niissä on tosi hieno tunnelma. Täällä on linnunlaulua joka puolella ja äsken vielä tuolla ensimmäisellä lammella, niin just kun mä olin käynyt tosi siinä rannassa kuvaamassa, niin sen jälkeen tuolta suolta alkoi kuulua
joutsenten torvet ja ne laskeutui sitten siihen rantaan aika lähelle sitä paikkaa, missä mä olin juuri hetkeä aiemmin kuvannut. Sieltä Värikalliolta niin matka jatkuu sitten jokivartta ylös kohti Alaölkkyä ja sieltä Alaölkyn eteläpäädystä niin edelleen jatketaan Somerjokea seuraillen kohti Lihapyörrettä. Siellä Lihapyörteellä mä sitten katson, että mikä on tilanne, fiilis ja jaksaminen ja joko suuntaan siitä sitten suoraan autolle päin tai sitten teen vielä pienen lenkin sinne Laukkujärven suuntaan ja sieltä sitten mutkan kautta takaisin, mutta se nähdään sitten iltapäivällä. Tuossa joku aika sitten toi mun käyttämä polku yhdistyi tähän Värikallion kaarroksen varsinaiseen reittiin. Tää onkin nyt tämmöistä aika leveätä polkua, mitä on kuljettu jonkun matkaa. Tää menee tämmöisessä harvassa männikössä. Täällä näkee todella kauas tonne puiden sekaan. Siellä on tosi paljon kelopuuta niin pystyssä kuin maassakin. Muutenhan toi nyt ei ehkä sinänsä mitään elämää suurempia nähtävyyksiä tarjoille, tuommoinen niin sanottu perusmännikkö. Tää reitti myös nousee tässä koko ajan. Tästä varmaan kohta haarautuu tonne Miesvaaran laelle sivupolku. Tiedän vähän katsoa miltä se näyttää. Se on ilmeisesti koko Hossan toisiksi korkein laki, se Miesvaaran laki. Ja sieltä saattaisi olla jonkunlaiset kaukonäkymät sinne kallion suuntaan. Jahas. Joko se Miesvaaran risteys oli todella huomaamaton taikka sitten mies oli perin huolimaton. Luultavasti ehkä molempia, mutta nyt on kuitenkin niin, että se risteys on jo tuolla tulosuunnassa ja en mä nyt enää lähde sitten takaisinpäin. Eli asia ratkesi sillä, mennään suoraan tonne Värikallion suuntaan. No siellä on nyt joku näköalapaikka 300 metrin päässä, niin käydäänpä nyt se vilkaisemassa sentään. Joo, onhan täältä ihan mukavat näkymät tuohon Somerjärvelle ja tuolla vastarannalla näkyy toi teräslaituri, jota pitkin pääsee sitten tarkemmin tutustumaan niihin kalliomaalauksiin. Tää Somer on itse asiassa vähän semmonen julmaölkyn tyyppinen, hyvin pitkänomainen, useamman kilometrin pituinen rotkojärvi. Ei ihan niin jyrkkäreunainen, mutta ihan jylhä sekin.
pakko sanoa, että noi Värikallion kalliomaalaukset oli jopa yllättävänkin vaikuttavia. Olen joskus käynyt parilla muullakin kalliomaalauspaikalla ja kieltämättä niin osassa ehkä vaaditaan jo vähän luottoa siihen, että tuossa kalliomaalauksia on, että niitä ei kyllä välttämättä harjaantumaton silmä hirveän hyvin edes erota. Mutta noin näkyi erittäin hyvin. Siellä oli ihmishahmoja, joista pari oli semmoisia hauskoja kolmiopäitä ja sitten oli ainakin joku hirvi tai tämän tyyppinen eläin. On se aika vaikuttava, kun miettii, että ne on siis tuhansia vuosia sitten niin joko jäältä tai veneestä käsin noi maalaukset tehty sen aikaisilla tekniikoilla ja välineillä, niin siinä on selvästi haluttu varmaan jonkunlaista kunnioitusta luonnolle kyllä osoittaa tai toivoa hyvää saalista. Mutta nyt se taitaa taas lämpötila nousta. Tarkenisikohan täällä jopa pelkästään tuolla teepaidalla jo tästä eteenpäin, mutta nyt pienen tauon pitää ja heittää aurinkolasit päähän. En vielä heittänyt takkia pois, kun on sen verran tätä pohjaflunssaa, vaikka tässä aika lämpöiseltä rupeaa tuntumaan, että ehkä sen kohta täytyy tuonne reppuun nakata. Joo, ei ollut huono kohde toi Värikallio, kyllä piipahtaa. Ei todellakaan. Nyt sitten suunnataan tästä Somerista tonne Alaölkkyyn virtaavan joen suuntaisesti niin kohti pohjoista ja katsotaan, jos siellä nurkilla, missä sitten se Alaölkky alkaa lähestyä, niin siellä on joku tulipaikka, niin olisiko se sitten myös samalla lounaspaikaksi oivallinen. Sieltä se rupeaa metsän läpi Alaölkyn eteläpää jo aukeamaankin. Tänään vaan tällainen lisää vain vesi tyyppinen sapuska. Tai no, tavallaan se oli eilenkin. Siihen riisiin laitettiin tilkkanen vettä ja sitten vaan odoteltiin tai kiehautettiin muutama minuutti ja lisättiin muikut ja se oli siinä. Itse asiassa tämän pitää antaa muhia 9 minuuttia, eli
niin pikaruoka kuin tää onkin, niin kuitenkin se muikkuhomma oli pikaisempi, jos tekee semmosesta pikariisipussista. Siinä lihapyörteellä olikin porukkaa. Muun muassa sama heppu, joka oli jo siellä alaölkylläkin, jonka pikaisesti näin. Hän oli nyt tuossa lounaalla ja on tekemässä siis ihan niin sanotusti kunnon vaellusta täällä Hossassa. Melkoinen huumoriveikko, joten oli aika mukava lepposa juttu tuokio kyllä siinä laavulla. Sitä lihapyörteen taukopaikalta olisikin päässyt sitten jo aika hyvin oikaisemaan tonne autolle, mutta nyt vielä halusin vähän jatkaa tätä reittiä ja lähdin kulkemaan tämmöistä jokivartta tonne kohti Laukkujärveä. Sieltä mä sitten etsin. Voi olla, että menee umpimetsä oikopoluksi, mutta etin jonkun reitin takaisin autolle. Toisin kuin Somerjoki, jonka varressa oikeastaan se polku ei missään vaiheessa liikkunut, niin tää kartalta nyt ei löytynyt mitään nimeä tälle, mutta tää jokivarsi sitten vastaavasti on semmonen, että tää polku on ihan tässä vieressä. Ihan älyttömän mukavan näköinen. Se onkin mielenkiintoinen tuommoisista keltaisista murikoista koostuva kenttä tuolla joen toisella puolella. Tää lihapyöre Laukkujärvi-polku oli oikeinkin suositeltava, jos tämmöisistä jokivarsimaisemista tykkää, niin tää kulki, no suurimman osan, melkein koko ajan kulki tuossa hyvin lähellä tota jokea. Ihan ekstra bonus ja peukku kyllä tälle lyhyelle pätkälle, parin kilsan pätkä tää taisi suurin piirtein olla. Tuosta Laukkujärven päästä niin lähdinkin oikaisemaan ihan metsän poikki kohti Laukkulampea. Tää tämmönen harva mäntymetsä, niin se on käytännössä yhtä helppoa kulkea kuin toi polkukin. Tai itse asiassa se on oikeastaan jopa helpompaa, koska tuolla polulla on tullut juuret ja kivet esiin ja täällä niitä ei ole, niin kunhan vaan noita kaatuneita karahkoja varoo, niin
Täällä on tosi pehmeä ja helppo kulkea. Aivan turkoosin sävyisenä hohtaa tuo Laukkulammen vesi tuolta. Tähän kristallinkirkkaiden vesien Laukkulammen rannalle onkin hyvä lopetella tää Hossan viimeinen retki. Oli hyvä oikopolku vielä metsän poikki tänne lammelle. Tää olikin paljon hienompi kuin mitä mä kuvittelin. Se oli jännä, kun sieltä ylhäältä harjulta niin näytti ihan kuin tää olisi ollut hiekkarantojen ympäröimä, mutta tuo keltainen olikin sitten tuommoista saraikkoa, että ei sentään ihan hiekkarantainen metsälampi, mutta todella kirkas turkoosin sininen vesi. Tässä voi samalla myöskin pistää koko retkeä jo pakettiin. 4 tosi hienoa päivää täällä on ollut. Vaihtelevaa luontoa, vaihtelevia retkiä ja vaihtelevia reittejä. Tämä on tosi hieno paikka tämmöiselle erityyppisille retkeilijöille tämä Hossa, koska täältä pystyy tosiaankin toki tekemään ihan kunnon vaelluksen, mutta sitten erinomaisen hyvin tekemään kullekin sopivan mittaisia päiväretkiä. Mutta toivottavasti olet viihtynyt matkassa mukana ja saanut ehkä jotain uusia ideoita tänne Hossaan, jos retkeä suunnittelet. Voin kyllä peukuttaa, että kannattaa käydä, jos kohde ei ole entuudestaan tuttu, ja toki kannattaa käydä, vaikka se tuttu olisikin. Kiitos, kun seurasit videota tänne loppuun asti, ja nähdään taas sitten kesällä uusien reissujen ja retkien merkeissä. Hossasta niin ei muuta kuin morjens.